Viranomaisiin vaikuttamisen automatkailun ja autourheilun lisäksi liikennekulttuurin ja turvallisuuden edistäminen tulivat osaksi Aakoon toimintaa. Yhteistyötä tehtiin 1920-luvulla perustettujen maaseudun Autonomistajien liiton, joka myöhemmin tunnettiin Maaseudun Autoliittona ja Yleisen Autoliiton kanssa. Näiden autojärjestöjen sanotaanko nyt vaikka brändejä vaalittiin tarkasti. Tärkein tunnus oli autoon kiinnitetty vaunumerkki ja autoilijan päätä koristava koppalakki. Suuri yleisö kutsuikin autojärjestöihin kuuluvia usein koppalakki-autoilijoiksi. AK jäsenillä oli lisäksi käytössä erityinen jäsentervehdys. Taajamien ulkopuolella sai vuodesta 1937 ajaa niin nopeasti kuin sielu sieti ja auto kesti. Nopeusrajoitus poistettiin tuolloin ja kuolonkolareiden määrä alkoi kasvaa. AK ja SPRn yhteiset puhelin- ja ensiapuasemat Helsinki, Tampere ja Turku poriteiden varsilla olivat eräänlainen esiaste tiepalvelulle. AK avasi omia puhelinasemia myös Viipurin ja Petsamon maanteille. Tavallinen autoilija tuli näin myös AK palvelujen piiriin. Sotien aikana autoilujärjestöt saivat läpi yhteisen ehdotuksensa, että autonsa väestönsuojeluviranomaisten käyttöön luovuttavat yksityisautoilijat – saavat ostaa tietyn määrän bensiiniä. Alle tonnin painoiset kulkuneuvot saivat korkeintaan 5 litraa bensiiniä kuukaudessa ja sitä raskaammat korkeintaan 10 litraa. Sotien jälkeen AKlla ei enää ollut varaa valikoida jäseniä samaan tapaan kuin aiemmin. Tavallisia autoilijoita lähestyttiin menemällä maakuntiin ja perustamalla piirit. AK rinnalle perustettiin myös jäsenmaksultaan huokeampi Suomen Autoliitto – joka suuntasi toimintansa lähinnä suomenkielisille. Tämä tapahtui vuonna 1950. Järjestöillä oli yhteinen toimisto ja ne esiintyivät monessa yhteydessä yhdessä lyhenteillä AK ja AL. Helsingin olympialaisten vuoksi AK ja AL perustivat yhdessä ulkomaalaisten autoilijoiden auttamiseksi kaksi sivuvaunullisilla moottoripyörillä liikkuvaa partiota, jotka liikkuivat teillä Helsingistä Turkuun ja Hämeenlinnaan auttaen apua tarvitsevia autoilijoita. Toimintaa voi pitää tiepalvelun ensimmäisenä vaiheena. Taloudellisesti toiminta kävi kuitenkin raskaaksi ja se lopetettiin parin vuoden jälkeen. Suomen Autoliitto toimi erillisenä järjestönä vain kymmenen vuotta. Vuonna 1960 se sulautettiin takaisin AK-hon. Varsinainen tiepalvelutoiminta käynnistyi 1960-luvun puolivälissä. Vuosien 1930 ja 1970 väliin mahtuu paljon muutakin. Jyväskylän suurajot saivat alkunsa. Järjestäjänä oli AK Keski-Suomen piiri. Autoklubin matkailuhotelli avattiin, 18 leirintäaluetta pidettiin yllä ja myös oma matkatoimisto perustettiin. Yksityisautoilun valtakausi oli alkanut. Lähes kaikissa yhteiskuntaluokissa oli halua hankkia oma auto. Myös yhä nuoremmat halusivat oman auton. 1960-luvulla siirryttiin herra-autoilun aikakaudesta perheautoilun aikakauteen.